MP16-messujen koeajon radalla ja idea tälle radalle tuli noin suurin piirtein vuosi sitten, kun MP15 oltiin saatu loppuun ja oltiin moottoripyörämaahantuojien kanssa vetämässä vuotta yhteen niin sanotusti. Ja heiltä tuli sitten ajatus, että Superenduron sijaan voisi olla tämmöinen asfalttirata. Tai itse asiassa silloin ei vielä puhuttu asfaltista, puhuttiin vaan radasta, millä pääsee koeajamaan. Ja sitä alettiin sitten työstämään ja sitten loppupelissä päädyttiin siihen, että rata pitää olla asfalttia ja nyt se sitten sitä on. Tällaisen asfalttiradan tekeminen tähän betonille ei ole välttämättä ihan kaikkein yksinkertaisin projekti, mutta loppupelissä itse asiassa se ei sitten ollutkaan ihan mahdotonta. Eli tähän laitetaan ensin semmoinen suodatinkangas pohjalle, jonka päälle laitetaan sitten soraa, joka on itse asiassa samaa kamaa, mikä tuossa asfaltissa seassa on, ja sen päälle sitten asfaltti. Ja se mikä tässä on hyvää, niin tämä rata on tehty jo kierrätysmateriaalista ja tämä itse asiassa ihan täysin 100% kierrätetään. Eli tässä on ajateltu myöskin niitä arvoja, vaikkakin rata on vain tässä tämän muutaman päivän. Radan tarkoituksenahan on se, että ihmiset, jotka tulee moottoripyörämessuille, saavat niitä elämyksiä, pääsevät kokeilemaan uutuusmalleja ja tässä se nyt on mahdollista. Toki siellä on mukana myös niin sanottuja classic-malleja ja näin. Ja noin suurin piirtein 1000 moottoripyörää tai 1000 koeajoa pystytään tässä pyöräyttämään viikonlopun aikana. Että vähän se on rajallinen määrä, mutta 1000 onnellista ihmistä saadaan tämän radan ansiosta.